Anteeksi, Jake. Viikon dikkaus. Oikeille ylös, hertsika ramppiin. Merkkivalo vaatii bensaa tankkiin. Hampaat on vamppi, vilauttaa tuhero. Liikenneympyrässä tulee surupuseroon. Katon tarkemmin, what the fuck? Vittu mä oon joskus kuulannut Ostarin odus, joka muistuttaa ET:tä. Haen Shelliltä, Hondarin ja 95 E:tä. Lauantai aamu silti hirveä hoppu. Pirun saarella on kuulemma vihreä loppu. Ja viikonloppu ihan vittu pinksi bonksin. 5 minuutissa rullaan Bronxiin. Vaihtokaupat niinku aikoja sitten. Paitsi tänään tää paska vaan kasvatetaan itse. Mulla sattuu just olemaan niitattu satotrendi. Vaikka kansuslakin on käynyt katsoja antaa numeron. Se on ihan luottojätkä. Ja äänestä voit päätellä maistuuko sätkä. Sit 100 gramman säkin valmiiksi mittaan. Ja käännän Nissanin nokan